Sieltä tulee vittu Orier. Antaa olla EA. Te ette ole mulle kilttejä. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten on taas Foot Champions gameplaytä kyllä vain. Eli ihan ekana tässä on niinku yksi peli ennen kuvattu jo. Siitä on aika hullu tiimi vastaan ja puhutaan sitä kohta lisää. Niinku kuvaan tämän gameplay. Sitten myöskin valtataan live-peli ja vähän muutakin. Ja hei! Jokainen, joka tätä videon tykkäykseen saa hyvät Foot Champions-palkinnot ensi viikonloppuna. Kokeile vaikka. Toimii salatisti, tilahimies kanava, jos oot vielä uusi täällä. Ja nyt sitten kuitenkin tää gameplay pyörimään tästä ihan kohta silleen niinku rullaamaan kunnolla. Elikkä me otetaan vielä näin. Eli tänä kun tiimi tuli vastaan tosissaan niinku aivan hullu tiimi. Se on tosi normi Herrera ja Nacho, mä en tiedä miksi, mut sit on niinku UCL-kortteja. On toi Player of the Month Hazardia, oli Lukasia, oli toi uusi Bundesliga Player of the Month Marco Reus myöskin ja muutenkin hyvin hyvin spessu tiimi. Ja tää video voi tulla tavallaan vähän niinku periaatteessa niinku myöhässä, tai no mikä on myöhässä myös, mutta kuitenkin mä kuvan tätä niinku lauantaina, mutta ei tule heti sunnuntaina, jos vaikka normaalisti tulisi, mutta mä tiedän, että mä kuvan sunnuntaina yhden niinku futisuutisvideon, mikä tulee ennen, ja mä kuvan vaikka sunnuntainvideon, mikä tulee maanantaina, tää voi tulla vasta vaikka tiistaina tai keskiviikkona, jos mä en tiedä vielä, koska mä tämän julkaisen, mutta siis kuitenkin, että oli niinku vähän myöhässä, että ehkä mä julkaisin mun RTG-jakson mun niinku lopullisen Weekend League rankin, mutta joka tapauksessa mä ajattelin, että niinku yksi Foot Champions-video niinku live gameplay tai näin poispäin, joka tapauksessa, vaikka tulisiko vähän niinku myöhässä, niin kuitenkin. Eli kova tiimi vastasi tänään paljon spessukortteja, kuitenkin Lukas iskee ekan maali. Lukas, jota on pikkusen, en nyt suoraan niinku dissannut, mutta sanon, että niinku en tiedä, onko nämä riittävän hyvä meidän tiimiin, niin oli kuitenkin tässä pelissä erittäin niinku kova kaveri, nimittäin Lukas vie meitä myöskin 2-0 johtoa, eli tässä näin. Lukas heittää taas sen perus finessen, easy peasy, ja meitinkin puoli aika tauolle meikäläisen 2-0 johdosta, supertiimiä vastaava loistava juttu. Toi Reus on kyllä kans kova kortti, että onko sit muuten lainaversio tehtävissä, mä en nyt muista, mä tsekkaan tosta samalla myöskin. Eli squad building challenges, onko siitä lainakorttia? Ei taida, ei on siinä joo, Marco Reus loan card. Entä pitäisikö se tehdä tyyli, onko se kallis? 81 rated tiimi, 80 kemi. En mä tiedä, olisiko vörtti tehdä laina Reus, pistäkää kommentteihin. Kuitenkin peli ei ole vielä miten kauheutta niin kaventaa 2-1, ja sit ihan lopussa niin toi pyytää vielä paussia, tekee loppuvaihdot niin kuin näette. Sieltä tulee kovia äijä kentälle, että tulee eden tuli vaihto, mutta tuli kuitenkin kentälle Usmein Dembele muun muassa ja muitakin vaihtoja. Ja toi saa vielä yhden paikan, mutta meidän Veska Tipaukurtoa torjuu sen. Peli päättyy 2-1 ja voitettiin tää tiukka matsi. Ja nyt sit seuraavaksi siirrytään NS Live-kommentoinnin pariin, niin kuin että kohta vie mun rankin tässä. Elikkä tosiaan tästä tulee ehkä niinku myöhemmin video niinku mun myöhemmistäkin peleistä, tai siis niinku tätä ennen siis on tullut videota mun myöhemmistä peleistä myöskin Foot Championsista RTG-sarjassa ehkä, mä en tiedä vielä. Riippuen tämä video julkaisupäivästä, mutta kuitenkin meillä on nyt 12 vuotta kuvattaessa, tai ei ole oikeastaan, nyt olisi tässä enemmänkin kertynyt, mutta mä otan nyt ton gameplayn tosta pois, ja nyt sit vielä kerran tervetuloa videon pariin. Sori vähän sekava toi alku, niin kuin selitteli, että voi tulla myöhässä näin poispäin, mutta se nyt menee näin. Kuitenkin tätä kuvattaessa lauantaina mulla on rekordi 13 voittoa, 1 häviö. Eli on mennyt kyllä hyvin toi Weekend League, ettei niinku valita, että mä aloitin joku 10-0. Mä hävisin mun 11 peli heti suoraan silloin niinku se loppu, tai hävisin lauantain ekan peli, mut voitin sitten 3 putkea niinku sitten tosta vielä 14 peliä ja 13 vuotta, joten sitten palataan yksi livenä vielä. Hyvin simppeli idea siinä mielessä. Tiimi on edelleen sama, ettei ole tullut siihen mitään muutoksia, koska mitäpä sitä toimivaa tiimiä muokkaamaan ainakaan vielä. Et Kurtua nyt tuli kesken viikonlopun tiimi, sen mä julkaisin jo ennen mun RTG-jaksossa ja pirun kova Veska. Mä kyllä tykkään Kurtuasta, että niin kun tähän mennessä mitä mä oon pelannut Veskoilla, niin mun lempiveska. Mutta mä en vielä omistanut vaikkapa De Gea tai Neueria tai Ter Stegenä tai Kuppert. Mulla on vielä niin paljon testattavana. Toki esim. De Gea ja Neuer tulkaa draftiin mulle ja siellä mun mielestä ei ollut niin hyvä kuin mitä Kurtua kuitenkaan. Mutta jotta Kurtas tehdään niin vielä parempi, mä muokkaisin myöskin nyt Cat Cam Stylin. Eli se on nyt Wall valmiiksi, ostin sen Wallilla. Mutta mä sitä Cat on ehkä tänä vuonna Veskalle paras yleisesti. Mä tiedän, Klaav on ehkä se käytetyin Cam Style. Mäkin käytin ennen Klaavia. Klaavhan boostaa divingia, handlingia ja positioningia. Mut miksi Cat eikä Klaava? No, Cat boostaa, jos ihan väärin muistan, niin reflexes, speed sekä positioning. Kun taas, niin tossa Klaavissa on toi handling boosti tosissaankin. Ja mä en tiedä, onko handling boosti sittenkään niinku relevantti. Mä luulin, että se oli niinku, mitä niinku handling tarkoittaisi niinku Veskalla, niin sitä periaatteessa, että niinku, kuinka hyvin joka niinku liimaa palloja niinku, ettei se niinku anna niinku helppoa riparipaikkoja niinku tavallaan pallon käsittelyssä niinku, että niinku kuin hyvin se niinku ottaa ne pallot kiinni, eikä silleen niinku, no te tiedätte mitä meinaa varmaan, mutta ainakin kun EA selitti noita in-game statsia niinku Veskoilla jossain tämän vuoden alussa,
siinä handlingista puhuttiin niinku se, sen niinku veskan heittokykynä, että niinku kuinka se veska niinku heittää palloa, joten silloin, jos se tarkoittaa sitä toi handling sittenkin, niin sitä ei se ole niinku niin tärkeä, nimittäin kick on niinku veskan turhin statsi, niinku se, että kuinka hyvin se niinku potkaisee palloa, ei se ole niin tärkeä kuin niinku reflexes tai diving tai vastaava, niin jos handling on sittenkin sama, mutta vaan heitoissa, niin musta toi glove on pikkusen turha, ja sen takia mä käytänkin kättiä. Wall taas boostaa diving ja handling ja kicking, eli ehkä kahta veskan turhintastatsia. Tosin mä myöskään tiedät, kuinka niinku relevantti speed boosti on, se on vähän siinä, ja pitää niinku testailla, mutta joka tapauksessa mä ainakin uskon, että cat olisi ehkä parasta, mä myöskin käyn nyt ostamassa tässä catin, kun mulla ei sitä klubissakaan ole. Se on ihan halpa game-style, että veikkaista 200 coinsia löytyy bainaolla suoraan, eli hetkane, joo, mä menin johon, chemistry styles, ja sitten cat, ja. Noin 200 coinsia, joo, ei maksa paljon. Eli tosissaan niinku se onkin reflexes, positioning ja speedia boostaa cat tosta klubia sitten kurtuaalle. Voidaan myöskin puhua vähän mun pelaajien tehoista, niin kun mennään peleihin. Mutta aina välillä kysyt, että niinku mitkä on tiettyjen pelaajien tehoista, varsinkin niinku hyökkäjät, totta kai se on se pääpointti, niin mä näytän ne nopeasti tähän väliin. Eli niillä on kyllä tullut pelattua aika mukavasti pelejä. Eli aloitetaan vaikka tuolta Sanesta vasemmalta, tosta vielä cat noin, niin Sanella on teho tätä kuvattaessa 93 peliä pelattuna 68-48 syöttöä, eli yli teho per peli, ei missään maalia per peli kuitenkaan, mutta ihan hyvät teot muista kuitenkin. Ja sit meidän ykköstykki Aubameyang, sillä on 153 peliä pelattuna, 134 maalia, 82 maalisyöttöä, aika kovat teot mun mielestä, että niin kun yli 200 tavallaan tehopistettä 153 peliin. Mä oon tyytyväinen, yksi keltainen kortti, 0 punaista ja Lukasilla sitten. On kyllä yllättävän kovat, että 143 peliä, 122 maalia ja 63 maalisyöttöä keskikentältä Fernandinho, vaan 2 maalia 81 peliin, että niinku ei mikään tehokunkku, mutta tää pelaa pohjaa, ei niillä teholla mitään väliä mulle sinänsä. Et jos silloin tämä tekee maalikin, niin hei, ihan jees, mutta Fernandinho mä en niinku luota kyllä mun maalintekijänä, eikä tarvitsekaan, se on oikein hyvin niinku roolinsa pohjalla, on tyytyväinen siihenkin ollut. Sitten toi Paulinho, 21 maalia, 35 maalisyöttöä, aika hyvät tehot CMlle niinku 88 peliin, ja Talisca, 88 peli niin ikään ja 24 maalia, 21 syötä. Olisiko ollut enemmän maaleja kuin Paulinjulla, mutta on sille itse asiassa nytkin enemmän maaleja. Enemmän tehoja oikeastaan korrektiimpi termi, mutta Paulinjo tuli ohi, nimittäin se on nyt syöttöjä kuitenkin 14 mitä Taliskalla. Molemmat tekee kuitenkin CMX ihan hyvin maaleja, että niin noin joka neljäs pelimaali ei ole mitenkään niin paha. Kuitenkin niin päämaali, tai niin iso samalla tekee kuitenkin totta kai Sane, Auba, taikka sitten Lukas. Mut joo, eiköhän mennä pelit, mä heitän tosta vielä fitness pika kuntoon, eli player, fitness, bronssi, fitness, niillä mennään, eli tosta ja näin poispäin. Kyllä te teette fitness otetaan, joka tapauksessa päivän vastustajamme saapuu seuraavaksi sitten tässä. Eli tänne kanssa jengi tulee vastaan, se on Serie A:ta, ja sitten on Ranskan liiga, eli on toi UCL Insigne sekä toi, mikä toi, olisiko Mirante ton veskan, mä en muista. Sitten on Depay, Mbappe, Rabiot, Alan, Dalbert, Juan Jesus, Kimpembe sekä Sidibe. Ihan jees jengi, ei mikään kaikkein paras, mutta toi Memphis Depay, sulla mua vastaan kyllä niinku yleensä aika vaikea pelaaja, niinku, että on useinkaan vaikeuksissa, että jos on niinku hyvä pelaaja, se on kuitenkin skillaa ja näin, niin se on tosi vaikea pitää, kun se on aika vahvakin, se on niinku pirun kova pelaaja, mutta ei toi nyt niinku niin älyttömän vakuuttava tiimusta kokonaisuuden ollut, mutta jos on hyvä pelaaja, todellakin tollakin niinku pärjää, ei siinä, että en niinku halua mitenkään aliarvioida missään nimessä tota jengiä, mutta kyllä mä kuitenkin niin mielestäni vähän parempi tiimi, ainakin kalliimpi tiimi ehdottomasti, myöskin Insigne on aika paha kuitenkin, varsinkin toi UCL-versio, se on tosi tosi tekninen kaveri, ja mulla oli se myöskin draftissa vähän aikaa sitten käytössä, ja se oli yllättävänkin hyvä oikeastaan. Mä en yleensä ollut mikään Insigne-fani, ihan vaan koska se on niin liiankin ehkä lyhyt, silleen, niin kuin, se on niin pirun heikko, mutta se on kyllä tietyissä jutuissa niin tosi hyvä, että sitä on vaikea saada kiinni ja se driplailee huikeasti, hyvät finessit ja näin poispäin, ja totta kai hyökkäyksessä niin kruunaa tuolla Mbappe, se on kallis kaveri ja no, Mbappe, kaikki tietää kuinka hyvä se tässä pelissä oikeasti on, siis se tekee kaikista paikasta yli niin maalin, se on nopea, se on skillit, siitä löytyy kaikki, että ton hyökkäys on kova, mutta keskikenttä ja alakerta mun mielestä ei ehkä ihan vedä niin täysin vertoja mun vastaaville, mutta saa nähdä, miten tässä nyt sitten käy. Olisi kyllä mahtavaa niin kun saada 14-1 rekordi. Olisi mun paras alku tänä vuonna, sieltä Rabiot heittää heti finessejä, mutta tolppa pelastaa. Mä aina valitan mun tolpista, mutta kyllä kaverikin tolppaan kilauttelee ja ylipäätänsä vastustaa, että niin kun tässä pelissä ylipäätänsä niin kun tolpat on tosi yleisiä. Varmaan moni sen on huomannut, että niin kun koko ajan vaan tolppa, ylärima, tolppa. Joo, näin se vaan niin kun menee. Nyt Auba pallossa. Niin pitää taas niinku ryhdistäytyä, jotenkin aina vaikeeta aloittaa niin livastus gameplay. Sitten kun se alkaisi niinku rullaamaan paremmin, sit se menee, mutta alkoi jotenkin siellä niinku aina jäätävää niinku jotenkin vaikeampaa pelata. Okei, hauskat selitykset alkaa ennen kuin on edes mitään kunnollista tapahtunut vielä, niinku lässyllä älää.
jos mä vaan keskittyisin peliin ja puhuisin vähemmän. Toista, jos mä olisin hiljaa, niin mikä pointti siinä kanssa, niin kuin, en mä siitäkään sitä tiedä, olisiko sekä nyt mikään kovinkaan fiksu ratkaisu. Nyt vaan puolustetaan tarkasti, äijät liikkuu, Lukas siitä aggressiivisesti pääsee väliin, loistavaa, sieltä sitten Fernandinho, Talisca sun pitäisi olla oikealla, nyt vaihtakaa puolet Paulinin kanssa niin kuin pitäisi, mulla on kuitenkin tuolla defenssi laitettu oikein, mutta jotenkin tuntuu, että ne ei vielä niin kuin oikein, nämä äijät niin kuin oikealla paikoilla, tai no kaikki muut näyttäisi olevan, mutta Talisca on väärällä tontilla. Mä pyydän nyt pausea, kun Talisca on edelleen niin kuin oikealla, mä en tiedä, onko se jotain niin kuin probleemaa nyt, en mä tiedä mitä, mulla on kuitenkin defenssi, mikä pitääkin olla, että siinä niin kuin vaihtuu se oletusforma ja Talisca no nyt Talisca meni vasemmalle, eiköhän ne ole oikein, se vaan jostain syystä oli ekat puoli tuntia, niin kuin häiri koko ajan vaan oikealla. Kattokaa Lukasia, ei pääse ihan tuohon, hyvän liikkeen teki kyllä Lukas kieltämättä, mutta ei kuitenkaan toivottua tulosta. Taas Lukas pallossa, siitä Paulinho, ja sinne menee, se ottaa kimmokkeen, mutta se kelpaa meille, jälleen kerran Pauli maalintekijänä. Paulinho on niin kuin viime aikoina alkoi tekemään enemmän niin kuin maaleja myöskin, että niin kuin, mä oon tykännyt aineistaan niin kuin CM-nä tänä vuonna, mutta nyt se on niin kuin myöskin niin kuin maaleja niin kuin tosi kovaan tahtiin Foot Champsissa, mikä on niin kuin totta kai kiva juttu, ja kyllä, Talisca ja Paulinho on ihan oikeinpäin, niillä vaan niin kuin kesti hetken aikaa niin kuin vaihtaa päittä. Heti kun ne vaihtoi päittäin, Paulinho iski maalin. Sattumaako? En usko. Että kyllä se on niin kuin ihan syystä Paulinho oikealla, Talisca vasemmalla. Mut joo, 40 minsaa pelattu ja pikkasen tsäkääkin siinä, mut kyllä tää oli niinku meidän hallinta tää peli alun jälkeen. Toi hallit tsekat 10 minsaa varttiin about aivan täysin, mä olin ihan kuutamalla. Mut sit mä otin kuitenkin peli haltuun, loin paikkoja ja nyt sit tulee myöskin sitä toivottua tulosta. Nyt sieltä Royce hakee vetoa, mut me blokataan, mut sitten huono syöttö ja se meinaa kostautua. Pitäis vaan niinku olla tarkempi, niinku omassa päässä niinku syöttömaka, et ne kyllä kostautuu tässä pelissä hyvin hyvin usein. Nyt vaan pitkää maalipotku Auballe. Nyt ei niinku, me ei peleillä maalipotkuissa. Auba hoida homma Alania vastaan. No joten kun te hoitte, okei me saatiin pallo, niin se on kyllä fine. Se riittää meille. Nyt Lukas, sieltä löytyy Sane. Leroy Sane. Okei, siinä ei ollut kyllä ketään kenelle pelata. Silti mä lähdin pelaamaan, okei. Anyway, Varane, nyt tarkkana. Mbappe siellä. Ihan just ekapuolikan paketissa, vielä hetken aikaa tarkkana. Royce hakee vedon, Kurtua on vaan niinku parempi kuin muut. Oblak ois Salee päästänyt tonkin. Ei to nyt ollut edes miten kovinkaan laitaa toi veto, mutta Oblak ois päästänyt, sori, mut mä vihaan Oblakia tässä pelissä. Mä oon sanonut sen niin monta kertaa jo, mutta se oli jotenkin niinku Fifassa ihan järkyttävä. Niinku viimokin muista. Nyt Auba, please, 2-0 Auba. Se oli onneton. Se oli semmonen niinku pakollinen maalintekopaikka, mistä pitäisi niinku aina laittaa sisään, mut ei. Meitsi feilaa, ihan liian päin menee Finesse. Samoin kuin toi mokas niinku Roisillaan, mä mukaan aika samantyyppisen paikan, vähän vielä lähempää maalia peräti. Olisin toki niinku äijä ihan niinku vieressä, ettei niinku ole liikaa aikaa miettiä, mut silti pitäisi pystyä parempaan joka ikinen kerta. Mut jos siirrytään tokalle puolelle kuitenkin meikäläisen 1-0 johdossa, se riittää mulle sinänsä, mutta tossa oli vaan niinku niin hyvä tontti 2-0 Auballa, mutta on ihan reilu tulos kuitenkin. Molemmilla on myöskin mokattuja paikkoja, että oli tolppaa ja näin poispäin. Paina X:ää, niin päästään vielä tilastoihin, noin. Eli joo, kyllä kuitenkin mun hallinta, tuolla on 3 vetoa, 1 maalia kohti. Mulla 6 vetoa, 4 maalia kohti, plus pikkusen pallohallinta. Et pidetään tää, et 14-1 rekordi häämöttää jo siellä. Se on vielä yhden 4-5 niinku päässä. Huhhuh, tiukkaa matsia. Ei tää niinku missään mitenkään niinku helpolla tää voittautu tässäkään pelissä, mutta ihan tyytyväinen on kuitenkin ekan puoleen otteisiin. Nyt sit taas tarkan, hyvä Talisca, pääsee tohon väliin, nyt Auba juokse, anna mennä, Kimpembe on ohitettu, sieltä Sidibe koittaa takia, Auba on nopeampi, tosin tässä FIFA se ei ole niin nopeet, niin paljon niinku pace-eroja, Talisca, siitä Talisca, oi vitsi tolppa, hei, eikö mukaan ollut pilkun paikka, siellä en tiedä kaatoko ton Veska vai pelaaja Talisca, mutta kyllä se joku kaato. Tuomari, olitko nyt ihan mukana, okei, ei se vaikuttaa tohon vetoon mitenkään niinku, et niinku siinä pääsin kuitenkin vetämään, mut silti. Mut joo, ei peleillä ilman tolppaa. Tolpat 1-1. En valita tosta sinänsä niinku, tai en tosta tolpasta valita, mut se, että oliko toi pilkku, se on niinku sit taas ihan niinku kysymys eri. Ja sieltä tulee maali. No, mä sanoisin ennen kuin se menisi maaliin tyyliin, koska sen tiesi vaan. Et just toiseen päähän tolppa ja vähän tuonne BS, ehkä pilkun paikkako, ja sit Mbappe viimeistelee. Damn, tilanne 1-1. Tanssi vaan, poika, tanssi. Voi. Siinä oli hyvä tontti 2:een ollaan, mutta huonoa tuuria ja ehkä huonoa tuomaripeliä myöskin. En osaa sanoa, oliko, tai toimii niin nopeasti toi tilanne, että en Staprosessa sanoa, että oliko niinku pilkupaikka. Mikä on teidän MP? Pistäkää kommentteihin, koska nyt on enemmän pistetty rahaa avaukseen ja kyllä se avaus kuitenkin lähtökohtaisesti tärkeimpiä, mutta kyllä supersapestakin on hyötyä, niinku tiukat pelit, niin osataan niinku hyvinkin ratkaista. Voi räkää, Roycen finesse yllättää, 2-1. Ja Laina Royce.
bännikää lainapelaajat please foot champsista. Mä vaan pyytäisin sitä oikeesti. Te tiedätte, mä en vaan tykkää lainapelaajista. Siis mun mielestä niin kun, se on ihan fine idea ja tälleen niinku, että voi niinku testata lainapelaajaa, niinku miettiä, että ostaako vai ei, mutta bännikää ne foot champsista. Mutta niinku champsin ne ei kuulu. Et jos on niinku rahaa johonkin tiettyyn pelaajan, ei sulla myöskään oikeastaan oikeutta niinku käyttää sitä silloin, että lainaroller, lainarois, kaikki lainapelaajat. En oo itse suuri fani. Mut joo, no mulla on aina Neymar. En käytä sitä kuitenkaan tänään vaan, mutta tää on ihan tota noin kämiksi. Mä kokeilen, niin mulla on Müller. Mä päkkäsin sen mun foot, Division Rivals-palkinnoista, se on untradeable. Niin otetaan Müller kämiksi, tätä Idrissa Gaita. Ja mä jätän vikavaihdoviet käyttöön. Mulla on niinku Teixeira, tätä Malinovskia ja Williamsia. Nyt vähän hyökkäämpää taktiikkaa myöskin sitten käyttöön. Voi. Finesse yllättää Kurtoa. Se tuli kyllä niin puskista periaatteessa. Jopa Kurtoa niin kuin katsoo vaan, kun pallo menee suoraan yläpömpeliin. Mä en tosissaan tiedä, onko toi Müller nyt yhtään mistään kotoisin, että tota noin, niin kunhan nyt otin niin kuin kentälle, kun mä päkkäsin untradeable pelaajana, niin testiin vaan. En mä tuolla mitään muuta katen, niin supersapina sitten voidaan kokeilla tuossa käminä. Tää on niin kuin vasta toinen peli sillä, joten en vielä sano niin kuin yhtään, että onko se niin kuin hyvä vai ei. Mut joo, toitti myöskin Promesia kentälle. Promes on ainakin hyvä, sen mä tiedän faktaan. Royce, tee maali, kyllä, lainapelaaja BS, en mä jaksa tätä, vihan lainapelaaja, foot champsissa, niin, näin, mä perustelin sen just minkä takia, ja näin. Hohoja, näin sitten tällä kertaa. Mulla on nyt tosi hyökkävä taktiikka myöskin, että siellä on niinku tilaa mun alakerrassa, sitä kautta ymmärrettävästi toi pääsee helppoon paikkaan, ja pääsee sitten myöskin rokottamaan uudemman kerran lainapelaajalla, totta kai, kun ei niinku muuten kaveri pärjää. No, nää on näitä, ja eihän se kiellettyä, toi käyttää vaan niinku sääntöjen puitteissa. Mä vaan itse en supporta lainapelaajien käyttöä champsissa, mutta se on vaan mun mielipide. Tässä nyt kuitenkin huono frane, keskitystä boksiin, toi meinaa puskee omiin tota noin, niin olisiko toi ollut Kimpembe, joka tossa on nyt tota puskemassa. No, kulmaa sitten vaan Sane tullu hakemaan tästä näin. Olispa joku muu kuin Sane, se on kuitenkin pitkä osa niinku boksissakin. Taliska heittää pallon kuitenkin boksiin, se on vähän vajaa keskitys. Hei, tuomari nyt! Avaa ne silmät, siinä niinku Paulinho kartettiin taas aivan täysin boksissa niinku. Tuomari ei kyllä niinku, tää on kyllä vähän ehkä BS-peli tuomareiden puolesta. Sori nyt vaan, mut 2 kyseenalaista pilkkua. Ehkä ainakin yksi pilkku voisi viheltää niistäkin, mut ei. Meidän tuomarilla on silmät kiinni tässä vaiheessa pelejä. Toka puolella niin ei se enää niinku jaksa kunnon, pitää oikein vähän silleen niinku siristelee silmiä silloin tällöin kun huvittaa. No, ainakin yritin tässäkin pelissä, et siitä ei jäänyt kiinni, mutta ei tää nyt hyvältä näytä, että ei enää monta minuuttia aikaa. Insigne heittää sitä Roycelle ja Laina Royce. Olisi vielä hattutemppumaalikin, ei sentään. Ei sitä noin pienestä kulmasta me tällä kertaa. Kulma potkua, älä pelaa aikaa. Älä nyt jaksa pelata aikaa, joo ei pelaakaan. Mä ajattelin, että jos niinku siellä kulmassa suojalle, niinku kahden maalin johdossa nimittäin. Ajanpelun säännöt, sä et voi pelata aikaa, kun sä oot kahdella maalilla niinku varsinkaan. Toki muitakin ajanpelu on vähän siellä niinku BS, mut kahden maalin johdossa ei ainakaan. Hetkone, pelaako toi sittenkin aikaa? Tää on vähän tuolla ainakin pitelee pallon. Ei mä nyt sen takia häviä peliä missään. Eikä toi pelaa aikaa, en selittele. En nyt jaksa olla suolainen mistään muista kuin lainapelaajasta oikeastaan ja pilkkutuomioista, mutta ei sit sen enempää. Tää oli vähän niin odotettavissakin, että niin kuin mulla oli kova rekordi, että kyllä se häviö jossain vaiheessa oli taas tulossa ja nyt se sitten tulee tässä pelissä. Vielä päästään kerran kuitenkin ylöspäin Aubapallossa. Siellä on Sane pelattavissa, Sane. Tosta dragbackillä, okei se oli virhe, toi kaveri pääsee tohon. Huonefran nyt kuitenkin. Ei natsaa enää. Siihen päättyy peli, ihan GG sinänsä. Pari kyseenalaista juttua, mutta no näitä. Mistä voisi etää sitten vaikka niinku koko loppuvuorokauden. Mut hei, nyt olisi rekordi 13-2, ei se vielä huonoa. Tavoite on se Code 1 kuitenkin, niin on hyvinkin Code 1 vauhdissa. Että pitää voittaa 15 pelistä, mitä mulla on jäljellä, niin tota noin 7. Että alle puolet. Toki elite olisi unelma, mutta Code 1 on tavoite. Sen mä sanon aina, ja sitä mieltä mä oon edelleenkin. Vaikka elitetahdissakin olen silleen niinku voittoja häviöiden puolesta, mutta ei se oikein merkkaa mitään tässä vaiheessa silleen, kun niinku alku yleensä helpompaa kuin niinku se sun tota noin niin toi mikä se on. Formi ei ole niin korkea muutenkaan, mutta mä tykkään tästä tiimistä kuitenkin. Jatkan täällä niinku pelailuja ja palataan asiaan taas jossain vaiheessa niinku uusien Weekend League-pelejen ääressä ja näin poispäin. Kuitenkin tää video on varmaan tässä. Jos sä dikkasit, kai myöskin tykkäsit, niin tilaa kanava. Jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi video on. Se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage ho. So when you see my name, just know I ain't